keskeässä, ei melutassa. Joku voi tulla ikkunan taa, joulupukki matkaan lukee. Bikinien kirjaan merkitään taas, kumma vai kiltti. Oletko kirkko? No, niin siis mitä oli? Ankeen. Ei vähän ole. Tui. Saanoi ponnarin poikia ja onnistuksen. Kysy lämpipelää, jota ei edes ole. Lähdet opettamaan. Ei tästä vielä päästä, vaan tuot sisään. Monet se alkaa se sisään. On etu keikka. 15.20. Niin, sä olit ihan sika vähän aikaa. Enhan ollut. Kuin niin? Joku 7 minuuttia. Heitti sä kuulostaa? No ei. Kyllä voi vähän ajaa. Toi on alarattu, kun on tuolta eteenpäin. Siis on tuolta. Mikä se? Kenelu tuo saa, keneli tuo saa, monta on pientä odottajaa, joulupukki matkaan nopein. Hän on ketkin hienot tytöille tuo, pojille autot upeat nuo, joulupukki matkaan nopein. Mitä se nyt, jos se nyt soittaa mulle, mulla ei ole aikaa tällaista. Herran Jumala, mä oikeasti. Keskeässä, ei melutassa, joku voi tulla ikkunan taa, joulupukki matkaan lukee. Nyt nimien kirjaan merkitään taas, kumma vai kilti, ajatelkaas, joulupukki matkaan lukee. Taas pienet kontot liikkuu ja muistiin merkitsee. Kuka lahjat ansaitsee, siis ei itkeä saa, ei neluta saa. Sopu on paljon mukavampaa, joulupukki matkaan jo käy. Ja kohta luota kuusten, taas juhlaa viettää voi.
koska mä voin juoda. Oliko se nyt tuo vai tuo? Vasen vai? Oi. Keässä, ei meluta saa, joku voi tulla ikkunan taa, joulupukki matkaan jo käy. Nyt nimien kirjaan merkitään taas, kumma vai kilti, ajatelkaas, joulupukki matkaan jo käy. Taas pienet kompat liikkuu.